Mitä helvettiä, Hannes? Musta on niin väärin, että me ei nähdä ihmistä. Miksi me ei voida olla ihmisiä toisille? Ei nyt, herranjestas, iso ihminen, älä viiti. Miksi me ei nähdä ihmistä sen sukupuolen takaa? Älä nyt, hyvä mies, ala itkemään tässä. Miksi en? Kyllä alan. Mä oon pidätellyt koko elämäni ja nyt kun saan luvan, niin nyt tulee kyllä. Nyt lopeta, nyt on niin nolo homma nyt. Nyt et ala itkemään. Miksi en ala? Se tarttuu vielä muihin. Ei, minusta tää on hienoa, itketään kaikki. Ala nyt yhtään lietsomaan sitä. Mitä sä nyt siinä vollotat? Huone höyrystyy. Minusta tuntuu sydämessä joskus niin tosi pahalta meidän kokouksena. Se on hirveän inhottava henki välillä. Täällä sanotaan ilkeästi ihmisiä. Oikeesti, nyt pato kiinni ja just. Ja mikä toinen tuttiritaari täällä? Mitä sä nyt täällä vollotat? No on minulla syytä. Minulle nämä kokoukset ovat olleet jatkuvasti ihan silkkaa yritys. Nyt annan tulla tapsamaan. Ei, ette ala itkemään. Itkeviä naisia minä jotenkin vielä siedän, mutta itkevä mies on kyllä liikaa. Eikö anna tulla vaan, se tekee hyvää. Ei siis oikeasti. Mitä hulluutta täällä nyt tapahtuu? Ja Topi Petteri, mitä sä nyt siinä vollotat kaikista ihmisistä? No en minä muuta, mutta kyllä tämä on liikuttava tilanne. Hyvä, Topi. Älä anna. Miksi minun aina sanotaan kyynikoksi, vaikka minä olen vain pettynyt idealisti? Eikö kukaan ymmärrä? Minä olen aina ymmärtänyt. Minä myös. Nyt pää kiinni! Musta tää on niin hienoa, tää on niin. Ei ole, hei, nyt oikeesti, nyt loppu itku joka äijältä. Kuka halaa minua? Ei kukaan. Kuka halaa miestä, jolla on sydän auki täällä? Ei kukaan nyt, perseet penkkiin, et nouse sieltä! Minä halaan! Toi menee jo ihan överis, ette no perkele, jos siellä ryhmähalja annetaan, niin kyllä... Hei, juuri tämän takia miesten ei pidä itkeä, se menee heti homosteluksi! Pitäisikö meidänkin halata? Et tule yhtään lähemmästä, katkoon ranteet sulta, ihan välittömästi pysy siellä! Ja te kolme, nyt oikeesti, nyt te homohipposet loppuu ja jokainen penkilleen... Kiitos, pojat! Tuonne ja tuonne ja tuonne! Kiitos, pojat! Herranjumala, mikä painajainen! No mutta se puhdisti ilmaa kyllä. Se likasi ilman, liian intiimiä. Anteeksi, minulla on ollut vaikeaa. Tytär on gootti, vaimo on matkoilla. Minä en pyydä anteeksi. Minä en itkenyt, että tiedoks vaan. Musta tää on niin hienoa, että täällä jaettiin näin. Niin, oli minustakin kyllä aika vapauttava, jos minä ihan rehellinen olen. Että se... Joo, ja musta oli suoraan sanottuna perseestä, että täällä aletaan puhumaan naisten huonosta asemasta ja päädytään yhtäkkiä miesten itsessäälliseen halaussessioon. Siis tosta äskeisestä oli vaan sentin päässä se, että te päädytte Mateen Mustajärven keikalle ja sieltä sitten Eestin laivan kautta Ilotaloon tilittämään kännissä hutsuille, voi minä rakastan lapsiani ja voi minä rakastan vaimoani. Kyllä, senkin että kehtaatte säälittävät sinivalkoiset ihmiskuosmaset. Nyt kirjoita sen loppulauselma tai tulee kolme armomurhaa. Ja viimeinen kerta, kun katon tommoista homostelua.